Tervetuloa. Hyvännäköinen stand-up-viikko taas tulossa. Keikkoja tiistaista sunnuntaihin. Se, mitä mä lähtisin tänään. Se, mitä mä lähtisin tällä viikolla katsomaan, on Jyväskylän stand-up-festareille. Ne alkaa torstaina ja kestää aina lauantaihin asti. Sieltä mä menisin katsomaan perjantaina kello 20.00 paviljonki 10-vuotisjuhlashown. Siellä esiintyy Krissi Salminen, Mikko Vaismaa, Heili Suutela, Ilari Johansson ja Andre Wikström. Sikakova kattaus. Ja oikeastaan perustelen hiukan yksitellen. Krissi Salminen on tehnyt pitkään. En ole vielä koskaan päässyt näkemään häntä livenä. Ja olisi tosi kiva päästä näkemään, minkälaisen setin Krissi tuolla mahtaa vetää. Mikko Vaismaata en myöskään ole nähnyt koskaan livenä. Tai erityisesti hänessä niin kuin kiinnostaa se, että hän tekee myös tosi kliiniä settiä, eli hän voi esiintyä minkä ikäiselle tahansa. Ja on silti tosi hauska, vaikka ei kiroile esim. Yhtään lavalla. Heli Suutela on ollut yhdessä samassa illassakin hänen kanssaan ja äärettömän hauskaa. Erittäin tarkka lavalla, miten hän jutut kertoo, ja ne tulee aina erittäin särmästi ja on myös tosi hauskoja. Andre Wikström tykkään ihan sikana, erittäin mahtava lavalla ja tosi sympaattinen myös lavan ulkopuolella. Ilari Johansson, tarviiko siitä jotain sanoa? Ilari on mielettömän hauska kaveri, impro usein paljon yleisöstä, ei voi olla ihan varma minkälainen setti tulee, mutta hauskaa on joka kerta. Yhden tarinan voisin kertoa, Ilari Johansson oli itse asiassa mun järjestämällä keikalla nyt viime keväänä. Sieltä oli heittämässä häntä koti. Meitä oli kolme, siellä oli minä, Eeva, Veikki ja Ilari Johansson, ja otettiin siellä biisi Skaba, ja minä voitin sen, joten tästäkin lämpöiset muistot. Biisinä oli itse asiassa sillä kertaa Sabaton ja Lost Battalion, jolla se kisa voitettiin. En tiedä, miksi mä sen teille kerroin, mutta miksi ei. Mutta tässä olisi keikka, mitä mä tosiaan menisin katsomaan ja epäilen, että en tarkistanut, onko sinne lippuja, mutta jos ei, niin tulee todennäköisesti olemaan myös loppuun myyty, joten niin hopi, jos sinne haluaa mennä. Itellä yksi keikka tällä viikolla on keskiviikkona Kallion on The Rocksissa, treenailee uusia juttuja. En ole vielä kauheasti päättänyt, minkä tyyppisiä juttuja tulee, mutta saattaa olla, että tullaan kuulemaan mystisestä tapauksesta, jos se joudun rukoilemaan viime viikolla täysin vastentahtoisesti kadulla. Tästä ainakin jotain. Tästä alta löydätte linkistä Secret Comedy ylläpitämään lista. Sieltä löytyy kaikki, mitä tällä viikolla komikassa tapahtui, joten ei muuta kuin sieltä katsomaan kaikki keikat. Ei muuta tällä kertaa. Kiitoksia, että katsoit tänne ja nähdään keikoilla. Moi moi!